No, mä en tiedä kenet mä tapoin, mut se olis maaltaan vuoris. Varo. Must. Jaa. Äsh. Ai siellä on vielä Maverick. Missä? Maverick on 40 closetis. Ei, mitä se mukava sai mulle? Fuse ylhää katolla alle 50, joku 47. Kills on top of the roof. 47 health. Bedroom. Joku on bedroomit siis. Masterissa. Joo. Somebody in siis, master bedroom. Ei mene varmaan. Sä oot hyppää alas. Mä oon jumped down from the master bedroom. Mä sain 2 teraa, sen pitäisi riittää ainakin mun mielestä. 2 teraa? Ei, mä sain 2 tappoa tän roundilla. Kyllä mulla 2 teraa toi kelpaisi joku SSD, enkä se lenkaan. Yeah, one enemy on the master bedroom balcony. Now inside. Trying to shoot the wall, 2 armory. They're trying to maverick the wall. Vittu se yrittää tehdä. Nyt on 3 jäljellä. Pelaa. Pushing, they're pushing. Oi, mitä vittua, mä sain molemmat. Mäkin sain 2 tappoa tässä rundissa. Kilkeä laatu. Kyllä. Niin se olisi vittu yksi tuu capcantre. Veti 2. Jep. Mä en tiedä monenkin. Replay.